Joo, hei, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa tähän uuteen jaksoon. Tänään meillä on taas luvassa Ratchet Clank. Jatketaan siihen, mihin viimeksi jäätiin. Tää on tämmönen aika pitkä jakso. Mä voisin tehdä joskus tämmösiä tunnin jaksoja, olisiko hyvä idea. Kommentoikaa tonne alas, jaksaisit sä katsoa tunnin mittaisia Ratchet Clank jaksoja. Se helpottaisi mua paljon enemmän, ei tulisi näin paljon näitä jaksoja, tossa yksi pitkä jakso. Kommentoi tonne alas ja ota hyvä asento, laittakaa kuulokkeet päähän. Ja jos sua kiinnostaa itse tää Ratchet Clank Rift Apart-peli, niin affiliate-linkki löytyy tuossa alhaalla. Sitten kun klikkaat, niin tuette meidän kanavaa. Niin päästä tsekkaamaan, mistä ton pelin saa hommattu. Mutta tosiaan, ottakaa hyvä asento, laittakaa likeä tälle videolle, jos haluat nähdä lisää Ratchet Clankia, tilaa mun kanava, ilmoituskellot päälle, niin et missaa mitään mun live-striimejä tai videoita. Mut jatketaan videon parin, let's go! Eli onko tuo avausvarsi jonkinlainen avain? Jos tarkoitat avaimella helppoa ja turvallista napinpainajaa, niin on! Mitä? Blizzardista, ohoho! Edepänä on hissi, jolla pääsemme suoraan yhden sellaisen loistavan kristallin luo. Mikä toi juttu, joka lensi tossa? Pitäisikö... Okei, me ei mitään huolestu, Ratchet, nyt. Mikä toi on? Tuo on Juice, paras kaverini. Koittaa välillä tappaa, mutta on mainio kuuntelija. Yrittää tähän tappaa sinut. Mistäkin tulee kavereita? Voitte sanoa Juice tai Juicee tai... Okei. Tai Jeeze. Siinäpä siisti lempinimi. JC. Ei ollut CJ. Noniin. Tiedetään. Mihin tää kaveri meille ehdottaa? Joo, oli tää se mesta, mitä mä veikkasin. Onks tää nyt se mesta, mitä mä näin? Helppo homma. Okei. Wow, kelatkaa, että tossa tulis nyt joku ihan sairaan iso lentokone, se päätyy heti veden alle. Ei oo kiva. Miks tää on iso tää paikka? Bam! Nyt vain paina nappia vanhalla kunnon avausvarrella. Paina. Ei. Ei. Avausvarsi. Se ei enää toimi enää. Nyt se on tavallinen käsi. Mitä mielettömyyttä tämä? Hetki, virtahan on pois. Pitää vain kytkeä se jotenkin taas päälle. Jätä se meille, romubotti. Okei, pysyn täällä alhaalla ja tarkkailen. Joo, tarkkaile siinä, äläkä mee mihinkään. Täällä vähän aavemaistaa. Voimmeko luottaa tähän romubottiin? Onhan se hieman erikoinen. Mutta luulisin. Mä en kestä, ja siis kunnon suus oikeesti. Oh my god, Among Us! Joo, tiedän, joo, joo. Tosi suus oikeesti toi kaveri. Siis tää vois olla oikeesti leikin Among Us-mappi. Amebonit löysivät meidät! Niillä on nälkä! No ihan varmasti on nälkä, kun ne ei voi syödä kuin toisiaan. Joo, mitä? Sienimies. Nyt on 4 sientä vasta sanoin. Helppo homma. Okei, jos niitä tulis pikkasen enemmän. Tässä niitä tulis vähän enemmän, tää muuttuis vielä vaikeammaksi. Jes. Okei, ne nyt pisti mut tähän nurkkaan vasta, joten... Not funny at all. Voitikaa päästä tänne. Kato, ne sienet ampuu niit. Harvi kun ne ei pysty olemaan kauhean kauaa. Miten ne yrittää tulla tänne näin? Okei, niistä tuli yksi tommonen iso suoraa päähän. Ja seuraava, bang, ysähti. Okei, tossa meillä on se tieto, kun mä haluan kumminkin kahtoa tämmöistä. Oi, tätä raukkaa. Mitä vitsi, nyt tulee tossa. Joo, okei. No, mut nää on ihan söpöi. Kelataan toi päälle. Näin juuri. Ratchetti, kannattaa tulla hissiin aika pian. Tai nyt heti. Kui? Oikos tää vesi tulee? Ratchet! Se iso! Se iso! Mikä iso? Mikä iso? Mä en tiedä, mistä isosta nyt tällä hetkellä puhut. No nää ainakin... No joo, meillä on nyt niin hyvä. Se on vaan yksi kerta tällä näin ja se on siinä. Kimmoti hoitaa homma. Joo, ei toi Kimmoti kyllä niin ihmeellinen oo. Wow! Ja pistää noi tonne noin ja... Päästäköhän me nyt tonne ulos? Joo, mä ajattelin nyt vähän vielä tsekkaa tän mestan, niin... Se on niin kiva, kun meillä on niin hyvät aseet, niin näillä ei ole mitään chanssiä. Ei mitään chanssiä. Saatiin pari satkua tosta, 0,5 tonnia. Noni, me päästiin pois.
Okei. Äkki pois. Äkki pois. Mä nyt Luisia noin leikkisänä. Tuoko on leikkiä? Yleensä se vain maleksii asemalla ja tekee omia juttujaan, mutta nyt se jahtaa sinua ihan tosissaan. Ole niin kade. Hei. Siinä se on. Lempi Blizzanini koko asemalla. Tykkää miten se kiva. Jaha, nämä ovat kai sitten hyvästit. Kiitos avusta, Romubotti. Ilo oli minun puolellani, Ryan. Oh my god, vihdoinkin se lähtee. Kohon, hee, tuon on ilkeä. Ei murina. Ei kyllä siis toi oli ihan kiva, mutta se oli vähän omanlaisensa tommonen tonttu, ei. Siis tää peli, siis tää vesi näyttää ihan liian uskomattomalta. Siis mä en oo ikin pelissä niinku näin innossani jostain vedestä, mutta te ette oikeesti ymmärrä sitä, että nämä pelit oikeesti on muuttunut niin paljon realistisemmaksi ja niin paljon jotenkin niin upeamman näköiseksi graafisesti, että ei herra jumala niinku, jos mennään niinku 2002-luvulle tai 2001-luvulle, niin pelataan pleikkari kakkosella vai ykkösen vai mikä nyt se konsoli silloin, niin ihan täysin. En olisi uskonut ikinä, että tää tulee täältä näyttää tää Ratchetti. Toivon vaan, että tästä tulisi jatkoa nyt ihan mahdollisimman pian, koska tää on niin hyvä peli. Joo, mennään takaisin. Toisesta ulottuvuudesta. Joo, tosi hauskaa. Sano George Botille, että saa olla huomenna varuillaan. Rubion ahjon pitäisi olla edessämme. Jäädään hakee noin, tuosta päästään upgradeaa meidän kaikki aseet. Tunne me ei päästä, minä nyt tänne. Hei, kato, siinä on se sama kaveri. Olisikohan se nyt tällä kertaa ihja? Mitä sinä teet täällä? Se onkin hauska tarina. Onko sinulle? Kuuluuko se, että onks mun lupaa? Ohut. Minulle. Oh. Tämä paikka on lukittu. Miten sinä ja ratsusi pääsitte tänne? Minä tarkastan laitostanne. Ja kuinka valkoinen se on. Ja oranssi. Koska minä olen sisustaja robotti. Ensiluokkainen. Ja keisari halusi yllättää sinut ja tiimisi uudella sisustuksella. Mutta nyt tuotta screenshotteja. En koskaan tekisi sitä keisarille. Tule sisään ja voit luottaa siihen, että tyhjennän muistipankkini. Hienosti pelastettu, sisustaja Kit. Mitä nyt tehdään? Ei jumalakaan, Kitti pelasti meitä ihan huolella edes. Mä en tajua. Tai voimme mennä suoraan ahjon ohjaimiin ja valmistaa dimensionaattori. Ahjon ohjaimet näyttävät olevan tuolla tasanteella. No, onneksi kukaan ei nyt enää meistä välitä. Miten paljon näillä näitä laatikoita, herran jumala. Jes, saatiin panoksi. Miksi tässä on nää seinät? Ihan kun täällä alkaa fightti. Ja varmasti alkaa. Noniin. Sä hyvän screenshotin tosta noin. Kaaviot ladattu. Mitäs täällä on? Kannattaako painaa? Ahaa. Vai niin? Miten se uskaltaa painaa? Ei, kato se. Pidätkö tämän lonkalta? Pff, älä viitsi. Se onkin sit tiedä, miten se painaa. Kunhan teemme stressitestiä. Katsotaanpa. Kyllä. Kaikki näyttää rikkoutuvan oikein. Häivytään ennen kuin... Oh my god. Nuo huijarit! Tervehdys sun! Noniin. Tän takia. Me voimme saattaa tehdä dialogiasi. Täydellinen tieto esiin. Okei, teitä on ihan siikana. Ottakaa mun koirat. Pull it the dogs out! Taisi saada vain vajaat tehot! Joo, aika huono. Meillä kävi huono tuuri. Joo. En pidäkään, vaan laiston varassa! Kohtioita kaikkialla! Päivytään täältä! Entä dimensionaattori? Kyllä me jotain keks... Kyllä me se saadaan. Hei, se loppu se laini. Mä oon saanut kuulla sen puheen. Okei, otetaan vielä tää.
Joo, toi ei kyllä ihan yle. Tonne on vähän rasia, niin se hoitaa tossa. Ai ai, että sä tulit sieltä. Noin. Tulee sieltä nää. Tässä huoneessa ei ole mitään. Jatketaan matkaa. Joo, se on hyvä kun noin sanoo tietysti tossa pelissä, että pitää mennä eteenpäin, koska välillä tietysti kaiken ikäiset ei varmaan ehkä ymmärrä, että mitä tässä pitää tehdä, että onko tässä nyt kaikki hommattu vai yrittää mennä hakkaa varmaan tätä seinää silleen, ei mitään, ei pääse tonne. Loppu tommonen, murinaa. Sisustaja! Miten sinua voi huijata? Meillä ei ollut edes lisenssejä! Tätä like, jos sä huokuttelit. Koska sen saat mulle velkana, ei läpälä. Kilio vaan silleen, napatkaa toi lompaks. Okei, terve. Ja nyt siitä ei lähtenyt sitä päätä. Tuo tuskin oli viimeinen. Meidän pitää löytää pakoreitti. Jep. Mitä jos käytämme Blizzonia? Hyvin keksitty. Totta. Hirvien ulottuvuus kuulostaa hyvältä juuri nyt. Joo, mennään sinne. Otetaan riskiä ja käydään... Joo. Lasketaanko tämä tauko? Mä lupaan teille oikeesti. Me lähdetään kohta taistelemaan sen hirvien kanssa. Oh. Miks sulla oikeesti painaa nappia? Blizzoni! Sen avulla pääsemme pois! Tuossa taas screenshottei. Wow. Joo, ei pitänyt hyppää tähän. Hyppäsin silti. Joo, meidän pitäisi saada toi rikki ja päästä tuonne toiseen ulottuvuuteen. Ja vähän äkkiä, koska täällä alkaa olemaan kuumat paikat. Okei, toi oli uusi ase. Käydetään sitä meidän uutta asetta. Nyt pistetään teet ihan jääkappaleeksi. Osunkohan mä tohon, jos mä ammun. Ei oikein yllätä nyt tolle. Hyvä, että tää jaksaa lentää tonne. Okei, meillä loppuu tosta panoksia. Mä ammutan noit sirpaleet. Joo, tosi päästään tänne toiseen ulottuvuuteen. Me pitää vaan pyörittää toi. Kerää vaan massit. Sit menee eteenpäin. Tää on mun mielestä aika mielenkiintoinen. Kerrankin mulla on tällä niinku koko peli ajaa niinku vaan sisällä, tiettäkö? Jees, me saatiin sen ylös. Mist vetoi, että se hirviö tulee heti tän jälkeen? Mä heti silleen, juu, kiva moro. Mitä? No pitäisikö mun silti niinku... No mistä nää tulee? Löisikö ne sieltä toiset puolelle? No tuhotaan nää eka. Okei, okay, paha paikka. Järjestää sut. Noi. Tää on hyvä, kun tässä on tää suoja. Ja sit kun mä painan pohjaa, niin sitten se niinku räjähtää. Tuolla on haulikkomaista. Samalla mä otan damakea, ellei joku lyö mua. Tai mä kävelen niitten pommin päälle. Elää siinä mitään tanssi. Tuo on täytyy olla viimeinen. No, ei tällä enempää tuu. Ja nyt mennään ja lyödään, noin! Mitä nyt tehdään? Se oli ainoa Rubion ahjo, joka voi valmistaa dimensionaattorin. Tässäkin ulottuvuudessa on kyllä sellainen. Pakko olla. Ehkä saamme sen vielä toimimaan. Onko Ratchet ihan varma? No ainakin me päästään tuon hakemaan massit. Okei, täällä on repeämä. Mennään tonne. Nois! Syystä nämä pelastuslautat ei tee oloa turvallisemmaksi. Okei, elikkä mun pitäis niinku ampua noita. Wow. Oh my god. Yes. Tää on niinku hauska, kun nää oikeesti keksii silleen niinku kaikkea erilaista näihin niinku toisiin ulottuvuuksiin. Et se ei oo aina se sama, että mennään niinku laatikon päästä toiseen. Nyt niinku pompitaan jollain trampoliineille. Pelastus aluksille, mut... Nyt me saatiin uusi puku. Ei muuta löydettävää olla. Yes. Paitsi uloskäynti. Joo, me saatiin toi. Meillähän tarvitaan vielä yksi, niin sit meillä on kaikki. Koko setti. Tää on mennyt auki nyt, vai onks tää ollut? Ei. No niin, me taas tavataan tää kaveri. Alright, kitsi. Romubotti.
Mikä Rubion ahjonne korjaamiseen tarvittaisiin? No, ensinnäkin ei ole virtaa. Ja koska sitä ei ollut, jokin virus pääsi päästään käyttää sitä robottihämähäkkiä. Vihdoinkin pitkästä aikaa. Minulla taitaa olla ystävä, joka... Anna palaa, Glitch. Glitchi hoitaa homma. Nää on hauskoja nää missille, ne on tosi nopeet. Hetkinen, onko tässäkin ulottuvuudessa viruksia? Näköjään kaikissa ulottuvuuksissa on. Hyvä, me saatiin hullu päivitys. Ottakaa siitä! Samalla tavalla ne poistetaan! No jep, ei varmaan oo sen vaikeampi. Jos mennään tohon päähän, niin me saatais joku upgrade. Yes, saatiin. Mitä täällä on näin paljon viruksia? Ehkä miten mä ammuin ton? Oi, nyt pitää olla varovainen. Pitää ladata itteni täyteen. Ehkä toi nyt auto. Käydä kattomassa, onks se... Se on edelleen suoja. Ei, pitäis mun mennä käydä nyt tos? Nonni. Tähän mun piti mennä. No niin, siitä ne saatiin ne raketit. Nyt me ollaan ihan täysin ladattu. Heti kun tulee ihan älyttömästi porukkaa tänne näin, niin me saadaan tuotu. Okei, tuolla toi pulssi. Näköjään tuolla ylhäällä on se virtakytki. Aika hauska, kun näillä on kaikilla... Oi! Yes! Ei meidän pakko mennä äkkiä tonne ylös. Ennen kuin nyt tulee lisää. Okei, sä siinä tuhoudu. Siis tää on niin upea, kun täällä on niin loputtomasti panoksia, herra jumala. Opua taas sekavaa. Paljon teitä on! Yes. Tosi hyvä ominaisuus. Panna vaan X, niin kaikki räjähtää. Siinä mä saan nyt ton. Tossa se on. Saadaanko me lisää nyt sähköaseita? Wow! Kuoliks mä? Kuoli. Joo, tää on paljon vaikeampi ja vähän aggressiivisempi tää pelimuoto, niin... Okei, tää ampuu lisää viruksia. Joo, me pitää nyt kaikki mennä sammuttamaan. No niin, käydään katsoa, onks täällä toista nappia. Saatiin sekin. Tuhottiin se virus siitä. Sekin virus tosta. Yes! Älä nyt vielä juhli. Se voi olla paljon pahempi toi. Okei, nyt käydään vaan toi aktivoimassa, se on siinä. Ai, okei. Se oli siinä. No niin pitääkin, koska minulla on... Ois pitänyt sittenkin säästää toi. Mä sanoin sulle. Okei, vitsi, teitä on liikaa, teitä on liikaa. Okei. Kui vaikee tää on, mitä ihmettä, niitä oli lisää. Glitchi, älä oikeesti ylpeile ennen kuin sä oot voittanut. Tätä sä aika ikinä ylpeilkö ennen kuin ootte voittanut. Tai saavuttanut jotain liikaa, tiedätkö, silleen wuuu! Ihan liikaa, kyllä te tajusit varmaan jossain kohtaa elämässä. Paljon teitä on, mikä tää on kunnon... Mitä? Kuka? Eli mun piti tuhoa toi. Onko tuo virus? Ne on pysäytettävä ennen kuin ne kehittyvät entisestään. Mutta se ei ole ongelma. Rubion ahjo on kunnossa. Joten nyt on sinun vuorosi, Ratchet. Siis mä nyt ymmärrän. Mä niinku just tuhosin niinku sen yhden kuution siellä ja sit mä selvisin. Tiesin, että pystyt siihen, Glitch. Kiitti. Hienoa työtä, Raju. Nyt voit käynnistää ahjon. Miten se tehdään? Ai, no etsimällä virtalähteen. Oh-oh. Viimeksi näin sen alakerrassa paineoven takana, mutta... Paineoven takana alhaalla, okei. Okay. Nyt pitää olla varovainen, että se hirviö ei kerkee tulla. Onks tää tämmönen... Noniin, valmistautukaa siihen. Valmistautukaa siihen, että se hirviö tulee ihan just... Miks se ukko... Miksi tuossa lukee, että mä voin ampua tota? Okei, katso, että... Täällä ilmeisesti tuotetaan ahjon tarvitsema energiaa, mutta täällä ei ole mitään. Juksasiko romobotti meitä? En tiedä, mutta jos virtalähde tosiaan puuttuu, voisimme käyttää sitä, joka on toisessa ulottuvuudessa. Totta. Sielläkö, missä kokonainen asema etsii meitä? No joo. Ei ole parempaakaan keinoa. Nyt, etsitään lisää Blizzonia. Mä toivon, että... Okei, mä vahingossa ammuin.
Mä veikkaan, että toi on se hirviö, ja mä en tiedä, miksi se heiluu tommoseen tahtiin, että ne kaikki oikeesti tiedetään, että se on siellä, mutta pääsee luulee, että se ei tuu nähdyksi. Okei, katsojat, ootte sitten valmiina. Me mennään nyt kohtaamaan se jäätävä hirviö, ja siellä se venaa. Mitä se tekee? Syöks se jotain? Oh-oh. Mä en oikeesti... Onko tuo? Ai onko? Ratchet, nyt hiljaa. Ratchet, miksi sä et pysty mennä kyykyssä? Mä oon aika sata varma, että se nyt syö. Mä en usko, että se näkee meitä. Mitä se syö? Ai, nyt jäätiin kyllä todella jännittävään kohtaan. Tsekkaa hei tästä seuraavat videot niitä, että missä on, mitä seuraavassa jaksossa tapahtuu. Ja klikkaa tota noin Ratchet & Clank Rift Apart soittolistaa, niin pääset näkemään muitakin noita jaksoja. Ja hei, nähdään seuraavassa videoissa. Jätä liikeä tälle video, jos et vielä jättänyt. Ciao!